No niin, joko kuski valmiina? Lähettäjä valmiina. Tuli vapa. Nyt on viivalla sen niminen kaveri kuin Janne Tapio, mutta ei ole tämä kelekkasankari. Jaha, se meni vähän niin kuin väärältä puolen porttia. 20 sekuntia lisää aikaa. Jannellahan on alla tuommoinen Yamahan nyt. Tää on jatkettu ja äänestä jokainen voi kuunnella, että siellä on putkeen laitettu tuommoisia ropeleita. En tiedä mikä se on tarkoitus, ainakin se tulee ääntäkin vasta. Hänen käänny nuo raskaat vehkeet. Oliko tuossa Yamahassa vakiovarustena kääntyvät etusukset? Hyvin menee. Jatka vain.